Elikkä mun kaaten 1v1 tekee Velma Oikarinen, 23-vuotias, suoraan oikeasti Rekolasta, mutta nykyään martsarilainen ja pelipaikkana maalivahti. Joo, ja mun oikealla puolella tässä on Ella Hopponen, Korson kasvatti, 22-vuotias ja pelaa keskikentällä tai jopa myös linkkinä tai kymppipaikalla. Joo, eli mä voisin kysyä Velmalta ekan kysymyksen. Niin nyt kun sulla on tää kausi mennyt tässä vähän ohi, niin kertoisit sä, että millaisessa tilanteessa sun polvi meni? Se tapahtui talvella. No, sehän oli tämmönen mukava tilanne, kun otin tuosta kulmapotkuun kiinni sitten kun tuli hypystä alas, niin joku vastustajamme sitten kompastui omiin jalkoihinsa ja kaatui mun jalkoihin ja siinähän se sitten napsahti. Tämmönen hyvä esimerkki huonosta tilanteesta. Kerro sun lempimuisto PK:sta ja sit kerro lempimuisto Kopsesta. PK:ssa on varmaan se, kun voitti ekaa kertaa Suomen mestaruuden, koska se oikeasti tuntui semmoiselta isolta jutulta ekaa kertaa. Kun ei ollut voittanut mitään semmoista niin isoa tai että olisi ollut juhlat tai jotain. Ja Kopsessa... apua, onpa siitä aikaa. Mutta ehkä silloin, kun me oltiin Stadikapissa toki ja mä muistan, me pelattiin se... Onko se välierä? Ennen kuin mennään sinne finaaliin, niin se oli klubi vastaan ja me just voitettiin se 2-1 ja sitten me päästiin finaaliin, mutta sitten vaikka me hävittiin sen, niin se oli jo meille niin kuin tosi iso juttu. No, mä jatkan tätä polvijuttua, että miten sä selvisit siitä, että miten sä oot nyt niin kuin pärjäillyt ja nythän sä oot päässyt takas treeneihinkin, niin miltä susta on niin kuin nyt tuntunut ja miltä susta tuntui silloin aluksi? No, aluksihan nyt tuntui aika huonolta. Ja sitten, mutta sitten kun huomasi, että aina pikkuhiljaa pääsi eteenpäin ja niin kun sai niin kun aina erilaista treeniä vähän taas tehtyä lisää. Ja sitten oli paras hetki, kun sai alkaa hölkkää ja sitten pallonkaan niin kun potkii. Ja nyt tuntuu aika normaalilta, paitsi just ei pelaamaan pääse, niin se nyt tietty vielä harmittaa, mutta muuten ihan hyvä nyt. Ja Ellalle. Kerro sun lempipelaaja koko maailmasta. Koko maailmasta? Lempipelaaja. Apua, etsä sä tiedät, että mä en oo tämmönen. No, mä sanon vaikka... Ei mulla ole lempipelaajaa. Okei, no kerro lempipelaaja PK:sta. Lempipelaajista. PK-naisista lempipelaaja. No mä sanon vaikka... Pitäisi olla lempityyppi vai lempipelaaja pelaajalta? No en mä tiedä lempipelaaja. Mikä on sun? Sanotaan Röijeri. Hyvä tyyppi. Ja Vilma. No niin. Selvä, hyvä. Joo. Kun sähän oot Riffin kanssa käynyt pisteelättä yhdessä, niin mikä on ärsyttävintä Riffin tavoissa ja mikä on parasta olla se kämpiksenä? No, ärsyttävin tapa, kun mä oon vähän semmonen neuroottinen tiskikoneen täyttäjä. Mun on pakko laittaa tiskikone aina siihen tiettyyn järjestykseen. Ja sitten kun Riff laittaa se aina ihan eri lailla, niin sit mä menen aina siirtelemään niitä se astioita. Niin se vähän ärsyttää, mutta siis sitten tietysti on kiva, kun se siellä on, niin sitten ei ole silleen koskaan niin kuin yksin, kun tulee kotiin. Tai no välillä, jos ei se ole siellä, mutta yleensä silleen kyllä. On aina jotain seuraa. Se nyt on kiva. Jos sä saisit asua missä tahansa tai maailmaa, paitsi Korsossa tai Herttoniemessä, niin missä sä asuit? Aika paha. Mä en tiedä, onko parempaa paikkaa. Mutta mä ehkä muuttaisin Australiaan. Mihin kaupunkiin? Tiedätkö mitä kaupunkia? Tiiä, mä oon ollut siellä. Mä ehkä muuttaisin Sydney. Okay. Se oli muistava. Tai me käytiin aika pikaseen siellä. Mut se oli hyvä. Joo.
No. Mä kysyn, että miksi sä oot semmonen rakkauskammoinen, semmonen joka vihaa esimerkiksi rakkauslauluja tai L-biisejä tai jotain, missä on vähän läheisyyttä jotain leppoi. No, tota varmaan täytyy kysyä mun vanhemmille, jos sieltä löytyis nää tämmösen tavan sitten juuret jostain. En osaa itse sanoa, mutta katsii Pasi aikaa, että kuuluu, että se katsoisi. Joo. Mulla on nyt viimeinen huipentuma tähän kysymyksiin ja se on tämmönen, vastaa sit rehellisesti. Joo. Huijasitko joukkueen sisäisessä EM-kisaveikkauksessa vuonna 2016? Mulla on pieni tarkennus. Aloitetaan siis siitä, että mähän voitin sen silloin. Mm. Koko joukkueen parhaat pisteet sai. Vähän kyseenalaisin keinoin. Tätä ei mun mielestä oltu käyty säännöissä läpi, että saa kysyä neuvoa osassa peleissä. Kautta joku toinen tekee sen veikkauksen puolesta. Ei tehnyt koko veikkaus, mutta osaan vähän. Mut sitten. Eli kyllä tai ei. Kuja sitten. Avustus. Niin. Avustus lasketaan. Ei ollut huijasta. Okay. No. Mut tänä vuonna en kysynyt mitään ja olin kuitenkin kolmas. Niin. Se oli edistynyt. Mut kaikki oli vaan katkeria, koska mä en oo ihan hirveesti. Siis mä katsoin jollain. Rahoista Tuomaksen. En antanut. No niin. Mutta vaikka mä katon jalkapalloa, mutta mä ihan hirveesti silleen liian tarkkaa seurassa. Joo. Monta kertaa sulla on hukkunut avaimet ja kerro joku pahin hukkumistarina. Ai hukkunut avaimet? No kerro. No siis viime vuonna meillä hukkui 2 avainta. Toinen hukkui Suomenlinnan johonkin mereen. Ja toinen sitten meidän hissikuiluun semmosesta reiästä. Mut ne nyt teknisesti ei ollut ihan mun sitä ainoa vikoja. Jep. Mutta kuinka monta kertaa on jättänyt avaimen kotiin ja joutunut maksaa sen hakemisesta, niin siitä voidaan puhua erikseen. Niitä kertoja löytyy. Peräkkäisinä päivinä myös joskus. Monen aikaa tää on yleensä tapahtunut. No silleen illalla, kun on tullut kotiin. Okei. Okay. Parvilla on. Mitattiin siellä pari viikkoa. Niin mitattiin. Kumpikaan ei nyt halua ottaa tätä kunniaa. Sanoisin, että mä oon vähän parempi. Mä ensinkin kuulla, että sä laulat. Kuulit sä siellä Roosalta? Mä sanoisin, että mä. Okei. En mä osaa sanoa. Tällä hetkellä varmaan Ella Hopponen. Mut Velma varmaan olisi ollut semmosissa kaikissa lyhyissä. Semmosis, kun Ella on pitkän matkan kiinturi ja mä oon sit semmonen satasen. Joo. 10 metriä. Joo. Mä sanoisin, että Velma. Okei. Okay. Onnellakin ihan hyvä varmaan. Ella. Joo, mä sanoin, että mä oon oikeesti. Mä johan sakkoikin tällä hetkellä sen takia, että mulla on yli 60 tältä kaudelta jengille mennyt ihan vaan niistä unohuksista. Mm-hmm. Synttärikakkuu, nappikset peliin, mitä näet nyt on. Helppoi summiikin lahtelemaan. Tilastot puhuu puolesta. Joo.